Kyllä jännä. Joo, se oli hauska nyt, kun mä olin tuosta vaakunasta hotellihuoneen, kun tänne tuli ja buukkasin sen tuossa jokin aika sitten. Ja sitten se oli silleen, että tää viikonloppu ja 160 € maksoi. Ja sitten siinä oli, että onko teillä S-etukorttia? No ei ole. Ja painoin, että laske hintaa, sitten oli 160. Sitten mä ajattelin, että no perhana, otetaanpa edellinen sivu. Ja pistetään rastiruutu, että onko teillä S-etukorttia? On joo, laske hinta, 240. Niin silleen jännä menee kauppaan, 60 €, onko S-etukorttia? On joo, tossa oli hyvä, 92. Silleen tietää, mistä bonukset kirjoittuu. Sitten mä olin tuossa kaupassa justiin tänään päivälle. Ja siinä joku kundi oli edessä ja sitten se kysyi minulta, että onko se S-etukorttia. Että se löi sen tiskiin, ja mä en voinut olla sanomatta, että se nyt on vaan tyhmää maksaa liikaa. Sitten joo. Niin tulee aika paljon lennettyä Lentsikalla ja duunin puolesta ja sitten on tottunut kaikkiin rutiineihin, että kone nousee ja menee ja syödään ja laskeudutaan ja kaikki on silleen, aina menee saman kaavan mukaan. Mutta sitten jos joku asia poikkeaa rutiinista, niin siihen tosi herkästi kiinnittää huomioon. Niin uskokaa tai älkää, mutta tuossa Kajaanin lennolla siinä Finnairin koneessa, niin se stuetti oli hetero. Älkää kysykö, mistä tiedän. Silleen, joo, jännä. Joo, eikö se heteroista? Joo, tästä tulikin mieleen heti kortsojuttuja, en tiedä miksi. Olin jossain kuppilassa Helsingissä vesilinjalla ja menin sitten äijän vessaan ja se oli kortsuautomaatti. Sitten laitoin siihen rahaa ja aloin nykiin sitä nuppia, mutta eihän sitten mitään kortsuja tullut. Ja sitten siinä oli semmoinen tarra, että tuotteiden loputtua ota yhteys henkilökuntaan. Menin sitten baaritiskille sanoin, että hei, teillä on kortsut tuolta loppu ja joo, ei mitään hätää. Laitetaan nimilistaan, niin tuut keskiviikkona kyselee uudestaan. Menin sitten keskiviikossa, tuli kortsu, mutta ei ollut naisia. Tai miehiä. Sitten on jotenkin niin raivostuttava juttu. Ajatelkaa, 1 kondoomi maksaa 2 €. Siis mulle riittäisi ihan hyvin 5 sentin kortsu. Se oli vitun huono juttu. Kerroin vähän jotain itsestäni. Mitähän te aina haluatte kuulla. Paljon mulla on aikaa? 4 minuuttia. 4 minutes, alright. Mä kerron hitaasti nää. Niin, mulla oli semmonen kaveri semmonen Semoniuksen Jani, se on vähän pöhkö. Ja Janilla on sitten silleen, että se on kova mies ottaa viinaa. Huomatteko te? Kortsut, viina, krapula. Krapulapizza. Hautakipu. Niin, Jani on kova ottaa viinaa ja sitten tietysti jos on kauheassa kännissä, niin se vaikuttaa jonkun verran tuohon miehiseen kuntoon. Mutta Jani on ratkaissut se ongelma silleen, että sillä on aina Viagraa muutama pasteli mukana sitten. Ja oltiin Janin kanssa tänään itse puhelimessa ja kysyin Janilta, että miten sun Viagraa viimeksi poksinut ja Jani sanoi, että eilen otin. Alright, joo, hyvä juttu. Mites, milloin sä oot naista viimeksi saanut? Sitä en kyllä muista. Varmaan päälle vai. Ehkä se on silleen siistiä, että sua ottaa eteen. Sitten kuvitelkaa, vuorokaudesta on, pää on tyhjä, mutta pilisee. Ja niin on muutenkin se on tämmönen yrittäjä, sitä ei voi kyllä yrityksen puutteeksi syyttää. Niin Janilla on ollut firmoja silleen aika paljon. Ja nykyään kun firmat ulkoistaa hirveästi palveluita, niin Janikin on ulkoistanut sitten kaikki. Muun muassa niiden palkanmaksun Jani on ulkoistanut kokonaan. Niiden työntekijät saa nykyään palkat suoraan palkkaturvasta. Ja sitä oikein kirjanpidon ne on ulkoistanut, se on rikospoliisia. Sitten kaiken raha- ja maksuliikenteen ulosottovirastoja. Sitten Jani on käsittänyt niin kvartaalitalouden, siis vuosineljänneksistä menevän kvartaalitalouden pikkusen päivin helvettiä. Että aina kun 1 vuosineljännes vaihtuu, niin Jani, sun ei tarvitse vaihtaa sun firman Y-tunnusta joka kerta. Tuolla ei ainakaan merkonomeja. Joo, sitten on jännä. Tietysti kun on semmosia ammattikoiria, semmosia, mitkä on koulutettu tekee jotain juttuja. Niin kuin pelkästään silleen. Niin. Mä olin yhden palokoiran kanssa tossa liikkeellä. Ja kun mä itse tupakkimiehiä on, niin se oli saman tien verkkissäkin sitten se palokoira. Ja sitten Jani on siis, se on uskomaton, se on kunnon seurakoira silleen, että Jani tulee maanantaina kylään ja lähtee torstaina pois. Sitten poliisilla ja tullilla on semmosia huumekoiria. Se on jännä, kun ne koirat silleen haistelee niitä paketteja aamusta iltaan ja ihan pökkyrässä sitten kun tulee himaan ja sitten ne alkaa haukkuu, ne haukkuu silleen illalla, että mitä vittuu? Semmosia huumekoiria. Joo, alright, pidemmittä puhetta voisin, tähän loppuun voisin kertoa semmoisen jutun, että tehän tiedätte, että suomalaista on hirveän kateellista kansaa. Että jos sulla menee hyvin ja naapuria ja hienolla autolla voittanut lotossa, niin ei sillä oikein vitis sanoa edes päivää. Niin kuin tekin varmaan huomasitte, niin
niin kun kaikista parhaita juttuja mä en ole kertonut teille ollenkaan. Ihan, että pysyy välit kunnossa jatkossa. Kiitoksia. Mun nimi oli Nyman, Mikko Loistonen. Ja seuraavana lavalle tulee Mikko Harrittu.